Ni är redan abiturienter, så ni kan det här ganska bra. Och följande verb som är väldigt svårt i svenskan är lägga. Säg alla efter mig, lägga, lägger, lare, lagt. Lägga, lägger, lare, lagt. Okej, tack så mycket. Följande krångliga verb, sitta. På finska, istua. Olla, sieppa. Alla för mig. Sitta, sitter, satt, suttit. Counting all the assholes in the room. Well, I'm definitely not alone. Well, I'm not alone. Alla för mig. Kalle Anka. Aha. Ja, ni sover. Ja, fortsätt att sova. Ni får sova. Det sista verbet är det kanske svåraste verbet i svenska. Det är skela, varasta. Och alla efter mig. Skela. En oskull, ikinä uskulle olevani oikein noita. Joo, on jo sairaan siistiä päästä tylypahkaan. Haluisin kyllä päästä rohkelikkoon. Tai sit vaan korkut. Olisin kyllä ehkä luihuseen. Se sopii sulle tosi hyvin. Toivottavasti pääset sinne. Niin. Mut hei, katoppa kuin hienon hatun mä ostin. Kato. Joo. Mä en löytänyt viistokujalta sopivaa, niin mä tilasin netistä. Eikö se aika mankee? Onhan tää ihan kiva. Joo. Mut tota, pitäis me kuitenkin nyt yritetään mennä tosta läpi, kun kello on jo aika paljon. Aa, joo, ehdottomasti. Tota, mä lasken vaikka kolmeen, niin juostaa sitten laiturin läpi. 1, 2, 3. Mitä? Miksi ei pääse läpi? Mitä vitsiä? Ai moi Viila, mä Venttu. Kästi! Mitä te tää teette? Ootteks te myös jonkin naamiaisia, kun sulla on tommonen uusi hattu? Joo, naamiaisia ollaan menossa. Joo. Okei. Mun mielestä meidän pitäisi noitua toi. Joo. Joo. Hyvä idea. On joku sellainen loitsu, sellainen unohdusta, joku unhoitus. Unhoitulta. No niin, joo. Unhoitulta! Hei, se taisi toimia. Niin taisi. Eka loitsu ikinä ja se toimii. Vitsi. Yes. Hei, joku saattoi nähdä meitä. Nyt kyllä. Nyt lähtää johonkin. Miten me päästään tylypalkkaan? Mä tiedän. Hei, nyt mä keksin. Tee iskällä on se lentävä auto. Lainataan sitä. Niin, lainataan. Nyt hyvä. Mennään. Skäl. Stal. Stulit. Tack så mycket. Nå, på tavlan har skrivit ett ord, skolan. Om vi tänker på verb, så vilka verb tänker ni på om ni tittar på hjärtat här på tavlan? Alltså inne i hjärtat. Skolan. Så vilka verb tänker ni på här? Ni får helt fritt säga vad ni tycker. Vilka verb tänker ni på? Alltså verb.
Kalle, vilket verb tänker du på? Mitä? Uh-oh, Aaron.